Tämä on Hilman esittelyvideo. Koska tuon yksi kaveri poisti sen yhden kohdan videon, jos muistat, niin me laitettiin se tubeen, niin en muista milloin. Niin. Kato. Se seisoo. Tämä on Hilman esittely. Kato. Se seisoo. Hyvä, se on akrobaatti. Hyvä tyttö. No niin, ja seuraava teppuun. Ottakaa. No niin, kattokaa. Toinen. Nyt sen pitäisi varmaan hypätä tuon yli. Kato Hilma. Kattokaa. Ei se mennyt. Hilma. Meneekö se? Meneekö se? Okei, nyt se siis toinen vaihe. Tai no nyt se ei mene pieleen. Nyt se pitäisi hypätä tosta. Kattokaa. Kato. Parkouraaja. Hilma. Moi Hilma. Hyvä tyttö. Hyvä. Ja kolmanteen vaiheeseen. Kolmas vaihe. Hyvä poika. Eikö hyvä tyttö? Ja sitten... Hilman lempparille. Hilma. Hilman lempparille on siis tommonen. Mutta nyt se on leikkituulla. Ei niin. Harmi. Niin, Ja nyt ota, nyt parvekkeelle, koska mä näytän sulle. Okei, mennään parvekkeelle vielä. Koska tää on YouTuben. Let's do this. Let's do this. Ja tää on viimeinen vaihe. Mitä se tekee? Ja YouTube. Kattokaa. Oh. Nyt. Kattokaa miten se pallo tulee. Kato. Noin iso pallo. Noin isoja palloja. Noin. Siinä oli kuvamma. Joo. Ottakaa se. No niin, nyt hän kuvaa. Eli kiitos kun katsoit tämän Hilman esittelyvideon. Eli tässä tulee vielä kyllä jatkoa. Mutta mun puolesta olisi nyt vaan moikka. Ja Hilmakin toivottaa moikat. Moikka kaikki. Ja mullakin. Heippa!